No niin, ja tervetuloa taas nopeasti Minecraftin pariin, eli tällä mun multiplayer-servulla tapahtuu servuresetti, joka tarkoittaa sitä, että mä joudun käytännössä katsottuna rakentaa kaiken taas alusta uudelleen. Ja eipä häppöinen tällä hetkellä mun mökki, mutta täällä löytyy pari hienoa ominaisuutta, mitkä mä ajattelin näyttää, että siellä löytyy mun hieno koirankoppi. Paikka on mitä mahtavin, äärimmäisen turvallisen oloinen, kuten huomaatte, että joo. No, ainakin on tyylikäs paikka, jos ei muuta. Ja sit tää on tosiaan mun ensimmäinen mökki, minkä mä päätin nyt tehdä tähän ekaan päivään, ja piti nyt vähän hienouksiakin kehitellä tänne. Kuten huomaatte, niin mä oon suurimman osan nyt vaan ekaa päivää grindaillut täällä. Ja jonkin verran timanttia ja pari timanttivälineitä ja näin poispäin. Ei mitään kummosempaa, mutta tästä löytyy yksi hieno ominaisuus tästä mökistä. Sitten löytyy täältä veron takaa, heitetään sinne yksi pala maata ja kun ollakaan, sieltä aukeaa luukku. Kätevä. Ja just sillä hetkellä, kun mä meinaan heittää palasen sinne, niin servulakaan. Elikkä heitetään yksi pala sinne verhan taakse tai maalauksen taakse ja sitten mennään alas. Täällä on myös vipu alhaalla, että jos haluaa pitää tuon koko ajan päällä, niin pistää vaan vivusta päälle ja sitten voi mennä keräämään tämän pois, niin se pysyy auki koko ajan. Jonkin verran sai kikkailla siinä ennen kuin sait mun toimimaan, mutta mitä sen kummosempaa täällä ei oikeastaan ole, että tuota pääsee alas rannalle, tästä pääsee puoleen väliin vuoren nyppylä. Ja sitten täällä on mun peruskaivaukset syvälle manuuneen. Tossa on yksi mahdollinen kaivupaikka, jos joskus pitää kaivaa enemmän, mutta tällä hetkellä mä löysin melko hyvän paikan täältä. Mutta en usko, että ihan hetkeen tarvii mitään uutta reittiä availla täällä. Ui, maks. Ja seuraava reitti. Tää on melko hyvin piilotettu, että saan rauhassa täällä mainalla ilman, että kukaan tulee häiritsemään tuossa mun merkki. Ja tästä vielä alas. Vesiputouksen taakse. Ja näin päästään mun maanalaiseen rakennelmaan. Täältä löytyy lisää chestejä, tuskin mitään sen arvokkaampaa näissä tällä hetkellä on. Täynnä kuraa. No. Täällä on jonkinlainen kulta ihmettä. Ja täällä, eli mä menisin, että mä teen joka suuntaan tällaisen samanlaisen. Sen jälkeen lähden niistä viistettäen etsimään, että jos löytyisi timantteja, koska me ollaan tosissaan timanttitasolla. Elikkä täältä voi löytyä timantteja ihan kaivamalla. Mutta voi olla, että joutuu melko paljon kaivaa ennen kuin löytää muutamankin hippusi. Mut yllättävän paljon löytänyt jo tähän mennessäkin. Ihan vaan sen takia, että tää on tosiaan ihan uusi serveri. Täältä on kaikki hakematta ja täällä on mun keskeneräinen obsidian kaivos menossa, kuten huomaatte, niin sitä on reilusti. Obsidian löytyy ja sitten kun laitetaan ylöspäin, niin sieltä löytyy monstereita. Yrittänyt pistää mahdollisimman paljon valoja tonne, että ne ei tulisi häiritsemään mun kaivuun työskentelyyn, mutta esteet. Hooray! Mutta ei sitten sen pidempiä puheita, vaan seuraava videon taas heitä jossain vaiheessa, kun jotain tulee taas tehtyä. Joko täällä tai sitten siellä Let's Play-servulla. Että en tiedä jatkoa sitä Let's Playtä, että tuntuu, että se vähän meni pilalle koko projekti, mutta saa nähdä. Till signing out.